Suomen keittiömestarit ry haluaa olla tukemassa nuoria kokkeja urallaan. Young Chefs Finland on sitä varten. Meiltä valmistuneet opiskelijat Oona Lyly ja Sofia Ooman ovat suunnitelleet meille syksyisen menyyn, jonka me täällä yhdessä järjestämme opetusravintola Hilikissä. Tänään opiskelijoiden ja Sofian kanssa ollaan valmistettu 3 ruokalajin menu, missä on ollut 3 erilaista vaihtoehtoa, alkuruokia, pääruokia ja jälkiruokia. Me ollaan valittu paikallisia raaka-aineita ja päivä on ollut tosi antoisa. Ja me valittiin menu täysin sesongin mukaan, eli pyrittiin tuomaan niitä raaka-aineita mahdollisimman hyvin esille. Ja me onnistuttiin kyllä tosi hyvin tänään. 6 tilaus, pöytä 12. Alkuun 1 kertaa sokerisuolattua siikaa, 1 kertaa kylmäsavustettua hirveää. Tämän tapahtuman viinit ja juomat on valittu siten, että ne sopivat hyvin ruokien kanssa. Ja koristelun teemaksi on käytetty Suomen luontoa. Tänään meillä on ollut keittiössä hyvä monipuolinen päivä, tutustuttu uusiin raaka-aineisiin, hyvät ennakkovalmistelut ja jatkuva hyvä kommunikointi keittiössä. Ruoka oli hyvää ja miljöö on loistava. Paikalliset maut oli maistettavissa näistä annoksista ja esille laitto oli ruuissa tosi kaunista. Osao. Kaikki on mahdollista.